Ai niin, jäin se napsu laittamatta. No. Niin. Niin, säkin. No, kuulustellaan. Joo. Pohjaako se miten kovaa? Niin. No, se selviää varmaan tällä pätkällä. Niin. Siitähän se rupee kuulemaan, kun nuo pyörät ottaa kaariin. Niin. Näin se määrää. Ei se, jos se muuten haittaa sellaan, niin sehän on ihan hyvä, että sehän tekee vaan töitä tuo jousitus sitten tuolla takanakin. Että. Mutta että jos se rupee sellaan vähän ottaa kaariin kiinni tai muuta. Niin. Joo, tervetuloa sinne katselijoillekin taas Ladan kyytiin, että tota, tälle kaudelle ensimmäinen kilpailu ja ensimmäinen pätkä on tuossa hetken päästä lähtee liikkeelle ja tosiaan tällä kaudella mennään ilman nuottaja. Mulla ei ole muuta kuin tiekirja ja tiekirjassa on 290 merkkiä ja maalimerkki, että muuta ei ole tästä pätkästä tietoa nyt etukäteen, että näihin ei ole päässyt tutustumaan eikä saa mennä tutustumaan etukäteen, niin tota mennään ihan niin sanotusti, mitä silmät näkee. Joo, se on nyt jännää hommaa tämäkin. Joo. Tässä on vähän kisataukoa nyt ollut ja treeniä ei ole yhtään ajettu, tai Matti ei ole ajanut. Etkä varmaan sinäkään. Enkä minäkään. Että lähdetään kattoo. Miten tää homma etenee? Joo. Tän tästä taas vähän pääsee tuon piikkipyörä. Miten se nyt rupee taas puremaan, niin pääsee siihen tuntumaan, että miltä se tuntuu. Ja tosiaan kun on noita päivityksiä tehty tähän autoon nyt, niin ei oo taas piikkipyörällä ajettu. Niin tota jännänä. Kyllä. Joo. Mitä tää oli? Tää oli vähän alle 15 kilometriä antella pituutta. Joo, semmonen. Tässä saa jo hyvän lämmön. Joo. Tällä moottorilla ei oo ajettu yhtään talvikisaa, että tota katsotaan nyt, tuleeko problems tai mitään muutakaan, että niin, ei oo mitään käsitystä, miten se pelaa ja miten tää lähtee viivasta. Niin. Suunnitelmana oli tässä näin, että ei, lähdetään nyt tuolla yhdellä flektillä, että sen verran viileä keli, että oletetaan, että se yksi flekti riittää nyt hoitaa ton moottorin jäähdyksen. Niin. Minä sit tosta matkan aikana napsaa ton toisen päälle, jos tarvii. Niin. Niin, nyt on aikaa katsoilla vähän mittareita. Joo, nyt on varmaan, mä luulen, että nuo mittarit kiva vilkastaa läpi jossain vaiheessa. Ja niin, jos tuota seosta kerkeet vilkaisee jossain vaiheessa. Joo, pitää katsoa mitä se näyttää tuolla. Niin kyllä tässä varmaan kerkii näitä katella nyt. Ehkä. Mm. Perhaps. Mulla ei ole oikein minkäänlaista käsitystä, että minkälaista tiestöä täällä on. Onko sun? Ei kyllä oo, että joo. Sen verran on tossa tänne kun ajettiin, että lumisia auton keuloja oli, että niin, vastaa tulee tältä pätkältä noin autot. Niin, että ilmeisesti siellä mahdollisuuksia on myös ajaa ulos tieltä. Niin, kyllä. Että on siellä muutakin kuin vaan suoraan, toki on mä joskus ennut suoralla tielläkin ulos, että ei se nyt, nyt kato sitäkään. Niin. Että jos lähetään niinku silleen. Juu. Joo. Onks siinä monta autoa vielä? Pari vissiin. Niin, taitaa olla
Kaksi taitaa olla jo. Siinähän on veikeen näköinen pelastusauto. Joo. Noita ei varmaan ihan hirveesti oo enää. No oikein ketjut ja kaikki lyöty. No niin muuten on, joo. Kyllä. No perskule. No jotenkin nuo etuvalot tuotu tuolta. Joo. Siinä on vähän puskuria laitettu niinku lisä. Joo. 30 senttiä kasvatettu tuota kärsää tosta. Peltosalmen VPK. 814 Mersu. Tuossa nimittäin on tunnelmaa, kun ajelee tuolla. Kyllä. On. Lähtöön näyttää ihan hyvältä, kun Harjulla näkyy vielä kuraläppien reunat tuolta. Joo, ja alamäkeä vielä. Niin. Ilmeisesti Lada saa palomiehetkin kuvaamaan. Näköjään, joo. Näköjään, joo. Kohta lähtee. Joo, 5 sekuntia taitaa olla suurin. Aina vähän uraa. Aina vähän uraa, joo. Vähän puistelee kyllä. Joo, ensimmäiset 8 kilometriä on vähän vajaa 8 kilometriä, sitten ensimmäinen 90 oikein. Kyllä se on varmaan tämmöstä vähän pienempää tietä. Niin. No niin pojat, kohta mennään. 20 sekuntia. Kymmenen. 5, 4, 3, 2, 1, mene! Jaa, vähän vasenta menneempi. Anna mennä vaan. Suoraan vaan. Täältä menee vielä suoraan. Vieläkin menee. Suoraan vaan. Tuolta lähtee vasenta. Loi vaan. No, tunnustelen näitä jarruja. Joo. Nypyn jälkeen vähän oikealle. Nypylä jo kääntyy vähän. Aukee. Yli vaan. Voi mennä. Tuolta lähtee vähän vasemmalle loivana alakua. Vähän virraa. Aukee. Voi mennä. Sieltä nypyn jälkeen oikealle vähän. Ehkä. Joo. Siitä vähän vasentaa. Aukee. Vähän vasenta. Aukee. Voi mennä. Vielä vaan. Tuolta lähtee oikealle alas. Voi mennä. Sieltä lähtee vasemmalle. Vähän keventää tossa nypylä. Tarkkana. Hyvä. Voi mennä. Vielä vaan. Tuolta vähän tarkkana. Lähteekö tää oikealle tuolta nypyn jälkeen? Joo. Voi mennä minun mielestä. Voi mennä. Tuokin voi mennä vielä. Ihan suoraan.
Asemalle lähtee. Keventää vähän. Tarkkana. Hyvä. Sieltä lähtee vähän oikealle. Voi mennä, voi mennä. Voi mennä. Sieltä kääntyy oikealle. Tarkkana, tarkkana. Siellä kääntyy. Voi mennä, voi mennä. Hyvä. On herkkä, kun menee tonne uran ulkopuolelle. Lähtee vähän vasenta. Voi mennä vielä. Sieltä oikealle. Vähän kirraa ehkä. Ei kirraa, kun lähtee vasenta heti. Okei. Okay. Anna mennä. Suoraan. Lähtee vasenta. Keventää vähän. Voi mennä, voi mennä. Tuolta nypyltä vähän vasenta. Pikkusen varovasti. Joo, hyvä. Vielä vasenta. 90 oikee, etumerkki. Tuolta kääntyy. Tarkkana. Onks tää takapiikki näyttää vähän siltä? Vähän vasenta lähtee tosta. Jää vähän enemmän vasenta alas. Voi mennä. Vielä vaan. Sieltä tulee 90 oikee. Vähän ylämäkeä. Pienempi tie. Eikä oo kuin isompi tie. Ei varmaan hirveesti käänny. Ei varmaan mitä hirveesti. Mitä tässä lukee? Hoitokoti. Siellä on valtionmerkki mutka oikeelle. Siellä on tiukka. On tiukka, on tiukka. Okei, okei. Vaivaa on. Vaivaa on. Vaivaa on vieläkin. Vielä on loivaa. Vähän tarkkana. Tiukempata. Tiukempata on. Alas. Vielä jatkuu, jatkuu. Vielä kääntyy. Alas, tarkkana. Joo, anna mennä, anna mennä. Ja sieltä nypyn jälkeen oikealle samanlainen kuin äskenen. Ja oikealle samanlaista. Vähän tiukempi. Hyvä. Nypyn jälkeen en tiedä. Ei näe yhtä. Ja sieltä lähtee vasemmalle tiukka, melkein 90. Voi mennä. Vielä vaan. Sieltä lähtee vähän vasenta. Nyt on vähän porukkaa. Anna mennä vaan. Ei näe tarkkaa. Ei näe. Siitä oikealle vähän. Aukee, aukee. Aukee, aukee. Loivaa on vähän vasenta. Nyt ei tiedä ihan tarkkaa tästä. Hyvä, hyvä, hyvä. Voi mennä. Ja alas. Oikealle. Vähän tiukempi. Aukee lopussa. Aukee, aukee.
Ja loiva ois vasenta. Tarkkana, tarkkana. Hyvä, huomenna. Loivaa on. Loivaa oikeeta ja vähän loivaa vasenta. Vähän tiukempi, ei paljon. Pitkää, pitkää, jatkuu vielä. Kohta tulee maali. Ja siinä on maali ja maalin jälkeen on joku mutka vielä. Maali! Joo. Unohdin laittaa ajanauton tähän pätkälle päälle, että no. Välillä kun pohja, niin jyrrää. Joo, se aika syvällä niin jää näköjään. Tää varmaan en tiedä meneekö tuo kartani kulma jotenkin. No ei tuo minusta niinku pahaa oo sellaan, että jos ei tuo pahene, niin ei oo mitään hätää, mutta... Voi kokeillaan napsu kuitenkin. Joo, se voisi olla napsu tiukemmalle tuolta, jos se kääntyy vaan se toinen, niin... Niin. Sehän tuli aika hyvin. Aika hyvin tuli, joo. Siihen se... Parissa kohtaa kyllä pikkasen meni vähän liian varovaiseksi. Joo, ihan hyvin tuli. Tässä on nyt sitten tankkausmahdollisuus tässä siirtymällä ja tosta lähdetään kolmiolta oikealle. Lämpö oli ihan hyvä, seokset oli ihan hyvä, ei mitään missään valittamista. Paikkapaikoin tultiin aika kovaakin. Joo, ihan hyvältä. Ihan hyvältä tuntui. Vitsi, mitä olisi pystynyt tulemaan kovasti, jos nuotti olisi tultu kaikki nuo jouluheet. Ois muuta taas laulanut rajoitin aika pikkasen. Oltais tultu jo aika. Mut taas tuli tää, mitä ei nuottia ajaessa tullu. Joo, puristaa. Puristaa käteen. Joo. Se on ihan eri jotenkin tuo jännitystilaa. Joo. Veikee, kun rupee taas työntää niinku puukkoa tuohon kämmenen. Joo. Ei mitään. No, ajettiin melkein harju kiinni, mutta onko tullut puhtaasti läpi sitten? Niin, en tiedä. Kyllä siinä parin nypyn jälkeen kääntyi se tie. Joo, kyllä se vaan. Kyllä se vaan, kun ei näe ihan tarkkaan, niin se on vaan pakko pikkasen varova. On se joo, jos meinaa tietä pitkin tulla. Tää on veikeä, kun tää menee kun ajokoe. Joo. Tosta lähdetään tonne Juankoskelle päin.